No niin, sitten muutama sana tammikuun treenijaksoista ja oikeastaan semmoisen päällimmäisenä voisi sanoa, että kaikki on mennyt yllättävän hyvin, että suurin piirtein ne tunnit on saatu kasaan, mitä on ajateltukin etukäteen ja ne 3 kovempaa viikkoa oli just semmosia, mitä pitikin, että viimeinen viikko jopa pikkasen enemmän kuin suunnitelmissa, mutta se ei varmaan haittaa. En laskenut yhtään mitä siitä mahtoi tulla, mutta katsotaan se joskus myöhemmin. Nyt sitten tämä mennyt viikko on ollut kevyt viikko. Tai oikeastaan tästä tuli tämmönen lyhyempi viikko nyt sunnuntaina. Nyt tänään on sunnuntai, niin nyt aloitettiin tavallaan jo seuraava jakso, että tähän sattuu hyvä päivä vetää pitkä lenkki. Niin nyt ollaan sitten Nuuksiossa juoksemassa itse asiassa klassikin reittiin vähän mukaille ja vähän muuta. Täällä on aika hyvin lumitilanne tällä hetkellä. Ei ole kovin paljon lunta ja tässä on suht mukavasti tampattu tää reittikin, että ei tarvii ihan umpihangessa pyristellä. Niin tänään tulee mukava semmonen 6-7 tunnin kieppi tähän sitten niin vähän painavammalla repulla vielä niin höystettynä, niin ihan hyvä lenkki tälle päivälle. Ensi viikolla alkaa sitten varsinainen 3 viikon satsi taas. Yritetään tehdä ne 3 parinkymmenen tunnin viikkoa. Viimeinen viikko on ehkä vähän enemmän taas sitten, että katsoo sitten kelistä ja olosuhteista riippuen, missä pääsee juoksemaan, niin kilometrit voisivat olla mitä on, mutta ei sillä niin väliä. Muuten ohjelmassa. Ensi viikko tulee olemaan muiden ohjelmien takia ehkä vähän tiukka, mutta yritetään saada se kasaan. Mutta sitten 2 seuraavaa viikkoa on pyhitetty kyllä tälle sitten, että siitä pitäisi irrota. Jee, hyviä lenkkejä kaikille.